Usein eri ohjelmien kanssa tulee tarve erilaisiin pikatoimintoihin. Datamikessa on erilaisia pikatoimintoja jo valmiina, mutta voit luoda niitä myös itse. Pikatoimintoja tai makroja, kuten niitä kutsutaan, käytetään erilaisiin toistuviin samanlaisiin toimintoihin. Makrotoiminto ei ole mahdollista joissain Windows-versioissa. Microsoft on poistanut esim. Windows 5, 7, 8 versioista yleisten makrojen käytön tietoturvasyistä. Näissäkin versioissa makrot saa toimimaan, mutta se on vaikeaa ja edellyttää tietotekniikan tuntemusta. Internetissä on ohjeita tähän. Jos käytät esim. Windows 8, voit kokeilla luoda Windowsiin niin sanotun Windows XP-virtuaalitilan, jossa makrot voivat toimia. Kokeillaan esimerkiksi vaikka laskun tekemistä Datamikessa. Katsotaan, miten lasku tehdään. Tässä esimerkissä tehdään lasku ja haetaan tuote tuota rekisteristä. Valitaan ensiksi sopiva asiakas ja painetaan Tee uusi lasku. Esiin tulee asiakkaan reskontratulukko. Painetaan Hae tuote ja haetaan tuote laskuun. Lisätään lopuksi vielä merkintä, että kyseessä on avoin lasku, eli merkitään LA-projekti kautta viitteenne kenttään. Jos teet usein samanlaisia laskuja, olisi hyvä, ettei aina tarvitsisi toistaa näitä näppäilyjä ja klikkauksia. Tätä varten Datamikessa on siis makrosysteemi, jolla voit nauhoittaa kaiken äsken tehdyn ja toistaa tarvittaessa uudestaan yhden hiiren klikkauksella. Kokeillaan seuraavaksi, miten makro tehdään. Mene takaisin Datamiken päävalikkoon ja valitse sieltä Asetukset ja tiedostot. Esiin tulevassa ikkunassa painetaan nappia Makrosysteemi. Esiin tuleva makrosysteemi-ikkuna on aina päällä. Voit siirtää sen sivuun tai pienentää, jos on pahasti Datamiken ikkunan päällä ja häiritsee työskentelyä. Makrosysteemi on itse asiassa oma ohjelmassa eikä Datamiken ikkuna. Makrosysteemin ikkunasta valitse kohta Asetukset ja kohta Shift-toiminto. Jos tämä on valmiiksi merkitty, jätä merkintä ennalleen. Shift-näppäin on se näppäin, jolla saadaan isot kirjaimet normaalisti jotain kirjoittaessa. Otaruksi pois kohdasta makron nopeus on maksimi. Tämä merkitys on selvitetty jäljempänä. Nyt makronauri on asianmukaisesti päällä. Klikkaa Datamike-ikkuna päälle ja toimi seuraavasti. Mene takaisin Datamiken päävalikkoon ja paina nappia Asiakasrekisterilaskutus. Mennään sopivaan asiakaskorttiin. Makron nauhoitus käynnistyy painamalla kaksi kertaa Shift-näppäintä nopeasti. Makronauhuri-ikkunaan tulee punaisella ilmoitus, nauhoitus on päällä. Tämän jälkeen makronauhuri seuraa kaikkea, mitä teet Windowsissa, nauhoittaa kaikki näppäilyt ja hiirisiirrot ja klikkaukset. Jos teet virhetoiminnon, makronauhuri nauhoittaa myös sen. Nauhoituksen saa pois päällä painamalla uudestaan Shift-Shift. Aloitetaan sitten makronauhoitus painamalla kaksi kertaa Shift-Shift nopeasti. Klikkaa yhden kerran varmuuden vuoksi asiakaskorttia. Tällä varmistamme, että asiakaskortti on aktiivinen ja makro on tarkoitettu aloittavan juuri tästä. Tehdään samat toiminnot kuin äsken. Nyt kun kaikki on tehty laskun osalta, makronauhuri voi sammuttaa painamalla uudestaan Shift-näppäintä kaksi kertaa nopeasti. Valitse makroikkunasta pudotusvalikko ja sieltä edelleen tallenna. Ohjelma kysyy tiedostonimeä ja anna esim. Lasku.mak. Seuraavaksi ohjelma kysyy anna makron otsikko. Laita esim. Uuden laskun tekeminen. Ohjelma kysyy lisäksi ikkunaotsikkoa. Ikkunaotsikolla tarkoitetaan sitä ikkunaa, josta makron nauhoitus on lähtenyt liikkeelle. Jätä tämä kohta tyhjäksi. Tämä merkitys on selvitetty muissa opasteissa. Laskun kirjoitus on nyt valmis. Ohjelma on lisäksi nauhoittanut kaikki tarvittavat toimenpiteet makrosysteemivalikon kohtaan uuden laskun tekeminen. Kokeillaan ensiksi, toimiko makro hyvin. Mennään asiakaskorttiin ja klikkaa kaksi kertaa nopeasti makrosysteemi-ikkunassa kohtaa uuden laskun tekeminen. Ohjelman pitäisi nyt tehdä uusi lasku kohdalla olevalle asiakkaalle samalla tavalla. Huomaa, että makroa käytettäessä makron suoritus on aloitettava samasta paikasta. Lisäksi kun makroon voi kuulua hiiren klikkauksia, ikkunan sijainti ja koko pitää olla sama. Kokeillaan mitä tapahtuu. Muunnetaan tapahtumat reskontra-ikkunan sijainteen ja aloitetaan makro toistu väärästä ikkunasta. Hiiri klikkailee niissä kohdissa, missä makroa luotaessa eri napit sijaitsevat. Toivottua tulosta ei siis saada. Tämän välttämiseksi makron käytössä on hyvä välttää hiiren käyttöä ja käyttää näppäimistä hiiren sijaan.